Hei, olen Tiina Puputti ja tulen Suomesta ja Tampereelta ja olen yksi näistä suomalaisista valokuvaajista, jotka lähettelee kuvia tänne Bourbon Landsiin tähän muotokuvan kesätapahtumaan ja on ollut tosi mahtavaa nyt olla täällä paikan päällä katsomassa näitä kuvia, eikä vaan katsoa internetin kautta kuvia, että ei tällaista täällä on, vaan että on tosi mahtavaa ollut nähdä näitä kuvat laitettuna tähän kadun varsille ja niin kuin nähdä ne liveenä. Ja totta kai on tosi mahtavaa nähdä, että suomalaiset valokuvat on tänä vuonna lähettäneet tänne paljon kuvia. Se luultavasti on ensimmäinen kerta, että suomalaiset osallistuvat tähän tapahtumaan. Ja musta on ollut tosi hieno nähdä, että täällä on mun opiskelijoiden kuvia ja samalla myös mun kollegoiden kuvia. Ja kyllä mun mielestä suomalaiset kuvat todella hyvin pärjää tässä kansainvälisessä tasossa näiden muiden eurooppalaisten kuvien joukossa. Että tosi hienoa, että suomalaiset on lähettäneet tänne ja toivottavasti seuraavan kerran, kun tämä kyseinen tapahtuma järjestetään, niin useampi vielä lähettää, että saadaan tätä suomalaista valokuvaa oikein kansainvälisesti näkyville, koska meillä ei ole minkäännäköistä hävettävää siinä kuvien tasossa. Ja itse lähetin kuvia tänne, kun tosiaan saimme Suomen Valokuvaliiton kautta tiedon tästä tapahtumasta ja että laitan kuvia. Ne kuvat, mitä laitoin, niin esimerkiksi yksi on 30-vuotiaan tytön muotokuva ja tähän muotokuvaan halusin, koska tämä muotokuva on tehty hänen 30-vuotis syntymäpäiväkseen, jolloin ihminen mielestäni on vähän niin kuin tulossa tästä nuoruudesta muuttumassa aikuisten maailmaan ja aikuisuuteen, niin sen takia kuvaan on valittu sitten tällainen, ja kun hänellä vielä lisäksi on tällaiset hyvin persoonalliset piirteet, niin kuvaan on myös sen takia valittu tämmöinen melko jyrkkä, kova valo ja sitten, jotka niin kuin toisi hänen piirteitään paremmin esille, mutta samalla myös valaistu tällainen keskeltä tämmöinen kasvot jopa kahtia jakava valo, että se kuvaisi vielä samalla sitä niin kuin, kahdesta tilan muuttumista ja siihen aikuisuuteen menemistä. Ja toisaalta sitten myös hänen ilmeensä, että ei ole valittu tällaista hymyilevää, kaunista ilmettä, vaan enemmän tämmöinen päättäväinen ilme, että kyseinen henkilö on hyvin päättäväinen ja tekee asioita, jotka hän haluaa ja jotka hän päättää tehdä. Niin sen takia myös ilme on siihen, että nyt mennään täysillä aikuisuuteen, tiedän suuntani, niin se on tämä kuvan niin kuin ilmeen valinta sitten, se on tehty tämän perusteella. Vous avez tout compris. J'ai tout compris.